Moikka vaan kaikille! Tänään mä ajattelin tehdä tällaisen videon, mitä tytöt tekee tallilla ja 5 eri. Joo, mennään vaan suoraan videon pariin. Mä menen. Mä menen riskalla! Yes! Oh my god, yes! Arvaa mitä? Oikeesti, jos mä menen alueella, mä murhaan itteni. Ei sama. Ei, mä menen alueella oikein. Lölä! Mä tuun täältä. No, mä menen tästä. Lölä, moi! Vittu kun pitää tehdä kaikki työt täällä. Mä en saa ikinä lomaa. Kai mulla on raippa ja kypärä. Koska mun pitää olla coolein täällä. Ja toivottavasti mä menen hillalla, koska mun vaatteet matchii siihen. Mä menen vielä kattoo.